Moro moro ja tervetuloa aivan älyttömän lämpöisesti videolle. Tämä onkin tämmöinen spessujakso, eli oli ensimmäinen kierros kameralle simulaattori ulkopuolella. Oli myös ihka-aikakierros uuden kameran ja uusien rautojen kanssa. Ja se, miksi aloitetaan täältä sisältä, niin mä en kerännyt tekemään siis intro ennen kierrosta. Mä ajattelin, että mä teen se kierroksen jälkeen, mutta se kierros meni niin persille, että kävi omassa kahvit ja menin masentuneena himaan. Mutta tosiaan ennen kuin päästään kierrokselle, niin pikku varoituksen sana, eli mun 5-6 pelaaminen voi aiheuttaa hyvinkin rankkaa myötähäpeää. Tiedätte sen nyt jo etukäteen. Ajattelin, että se on ihan samanlainen maila kuin mun vanha Sandvetke, ja en sitten tajunnut yhtään miettiä, että yksikään maila ei ole samanlainen kuin edellinen, ja sehän oli sitten aivan niin kuin järjetöntä puuhaamista sen kanssa, mutta teitä on siitä varoitettu, ja tässä välissä vielä aivan älyttömän lämpöiset kiitokset kaikille, jotka on kanavan tilannut. Se on mulle iso juttu, ja ei siinä. Lupasin itselleni, että kaiken kaman, mitä mä nauhoitan, niin pumppaa ulos, eli myös ne nolot kierrokset, siitä on sitten hyvä lähteä parantaa, mutta ennen ekaa tiitä en kerännyt sen enempää höpöttelee, jäin tutun kentähoitajan kanssa suusta kiinni, niin aloitetaan suoraan siitä ekalta tiiltä. Kyseessä on siis Par 4 ja pitkä semmonen, ainakin meikäläiselle. Puuvitosella lähdettiin liikkeelle ja noni, kiitos kovasti ja nähdään siellä kentällä. Eka lyönti takana, mä en tiedä teistä, mutta mulle se ensimmäinen T-box ja ensimmäinen lyönti on se kierroksen kauhein. Sitä jännittää aina jotenkin niin paljon ja toivoo, että pallo lähtisi edes johonkin suuntaan, mutta yllättävän hyvin päästiin liikkeelle. Tuolla puuvitosella se on yleensä se mun varmin maila, varsinkin nyt kun on noi uudet raudat. Niin eihän se ollut korkea eikä mikään, en mä osunut kunnolla, vähän toppi. Mutta on paha pallo pelissä. Ihan keskelle väylää ja varmaan joku 40 metriä lipulle. 60 metriä matkaa, niin 5-6. Tietysti. Sehän osui ohueksi siihen ja pallo lähti satana aika reippaasti yli greeni. Jotenkin se on aina toi eka, varsinkin meikäläisellä toi niinku eka tiilyönti ja eka lähestyminen. Niin aina jää toi lähestyminen ohueksi. Nyt mä oon about 20 metriä sivus greeni yli. Lähdetään jahtaa. No niin, se pallohan hukku, niin ei auta kun lähtee tästä. No niin, vähän hävettävä ykkösväylä, huuhuu. Hyvä tiiltä lähtö. Sitten aivan järjetön lusikkasekoilu. Siis onhan toi uusi toi 5-6 ja mä oon sitä ihan vähän koittanut, mut voi Jeesus hei. Sitten taas tulla 9. Ai. Ei siinä. Kakkosväylä, pitkä Par 4. 285 keltaisilta, ei muuta kuin lähdetään iskeen.
se löytyy vielä. Ai niin, unohin tuossa alussa tosiaan. Siellä tuli tuttu kenttähoitaja ja juteltiin sen kanssa, niin mä en kerennyt sanoa tosta ekasta väylästä yhtään mitään, kun lähdettiin tiltä liikkeelle, mutta nyt lähti toi toinen aika lailla vasemmalle. Vähän liian edes oli pallo. Mentiin tonne vasemmalle aika reippaasti tällä väylällä, mutta tää on kyllä pirun kaunis väylä. Se on tämmönen skidijoki välissä ja hyvä tiiltä lähtö. Paljon metrejä, mutta lähti vaan tosiaan tonnekin huituhelvettiin. Mullahan on siis 12 palloa mukana. Mä oon nyt hukannut yhden. Mä en haluis heti tällä väylällä hukkaa toista. Katsotaan missä se on. No niin, pallo löytyi. 84 lipulla. Aika hyvä. Taakse bunkkeriin. Hitto, että tuli etitty pitkään tätä palloa, kun en mä tajunnut, että mä katsoin, että mä löin sen paljon syvemmälle. En sit tiedä, onko se pompahtanut jostain, mutta helvetin hyvä, että löytyy. Rupee käymään kalliiksi tää pallojen hukkaus. Eikä vaimo ymmärrä, että miksi niitä hukataan. En mä kehtaa sille sanoa, että mä oon vaan niin paska. Pallot hävii. Mut taas mentiin yli greenistä pitsinvetkellä. Paljon parempi osuma, mitä mä odotin. Ollaan tuo takabunkkerissa. Koitetaan päästä sieltä pois. Ei oltukaan bunkkerissa, vaan ihan hyvillä pelimestoilla. Tästä on hyvä lähestyä. Kun ei nyt menis 3 chippiä, että pääsee lipulla. Yes. Tuolla on toinen kaveri tulos jo takana, niin mä en halunnut jäädä asettelemaan kameraa sen paremmin. Toivottavasti ne putit näkyy, mutta tosiaan yhdellä lähestymisellä päälle tai sillä 5-6 ja 2 puttia. Mä oon ihan tyytyväinen, kun vertaa siihen ekan reiän sävellykseen, mutta hei, sentään omaksi puolustukseksi voi sanoa, että toi 5-6 on tänään ekaa kertaa ulkokentällä niin kuin on nämä muutkin raudat, niin totutellaan nyt hymypyllys mennään. Mut 3. väylä. Par 3, 142 metriä. Aika mukava, todella nätti väylä, niin hitto kun noin raudat on vähän hukas nyt meikäläisellä. Milläköhän mä lähden lähestyä? Lähdetään jollain seiskalla lähestyä. Noniin, mennään huituun. Ai. No niin. Hiki valuu. Semmosella vauhilla mennään läpi ja mentiin reippaasti. Ei kun ei mentykään. Juman kautta me tultiin greenin nurkkaa alas. Ei come on. Tähän mä oon tyytyväinen. Par 3 yhdellä päälle. 5 puttiin, niin hyvä tulee. Ai että, mikä paikka jatkaa hei.
Juman kautta, herrat ja neidit. Nykäsin paarin. Come on, paari. Hyvä. Näistä kato. Ekan väylän täystuhon jälkeen, niin ruvetaan tulee peliin takas. Katsotaan, että nelosväylän jälkeen toi pistepokitilanne. Siinä olisi toinen par 3, 94 metriä. Ai että. Tonne ylös. Hieno väylä. Lähdetään lyömään. Se on riinillä. Juman kautta kriinille pitching metkelle. Ai. Kyllä maistuu. Pakko sanoa kyllä, että on tää Kehä 6 niin todella kaunis kenttä. Niin tämmöiseksi 6-väyläiseksi. Erittäin nätissä kunnossa ja mukava pelaa. Nyt ei muuta kuin puttaille. Vedetäänkö toinen paari tähän? Saatetaan vetää. Tai sitten ei. Katsotaan. Ai. 3 puttiin meni. Toi putterihan on mulle vielä ihan mysteeri, ihan masa käyttää sitä. Niin vähän ulkona pelannut ja vähän harjoitellut. Pitäis treenaa enemmän. Mut joo, se on mulle ihan ihme maila. Nyt väylä 5. Tää olikin erikoinen. Tää lyödään nimittäin tuolta ylhäältä. Tuolta. Sitten se jatkuu tonne. Upea väylä. Toivottavasti mä oon oikees. Ei mennään lyömään puu vitosella taas. 191 metriä pitkä väylä. Eikä ku. Mä lyön kyllä tiiltä 9. Onhan tää aivan tajuttoman kaunis väylä. Tommonen pikku tiputus tonne pitching vetkellä tohon 100 metriä tohon droppiin keskellä fairwaytä. Niin koitetaan siihen. Ihan tohon kulmaan, mihin mä yritinkin. Toki tuolla on niinku lippu on tommosen pörheikön takana. Koitetaan nyt päästä sinne. Tuo on niinku tosi erikoinen, että pelaisko sitä oikealle vai vasemmalle. Ja mä unohdin pistepokihommankin, mutta katsotaan nyt mitä tästä selvitään, niin lasketaan nyt sitten. Lipulle 115 metriä tuo jänkä yli, niin rauta 9 koittaa. Mikä se lähti? Noniin. Lapa ihan auki. Tommonen pikku toppi. Sen mä näin, että oikealle se lähti jo vauhilla, mutta mihin? Tuolla on nimittäin tuolla on OB tuolla oikealla. Meniks tää nyt sit persilleen tässä välissä on? Katsotaan. Kyllä se sen verran vauhikkaasti lähtee, ettei sitä välttämättä enää löydä. Koitetaan etsiä. En löytänyt. Vedetään droppi tohon vesiesteelle ja jatketaan siitä. Vähän hutilyönti, mutta päästiin vähän pois tosta suheikosta. Hittolainen. No, ei maa mitään.
47 metriä, niin koitetaan 5-6 lusikalla on ihan tuuristakin mihin tää päättyy. Eihän se jaksanut, ei se jaksanut. No niin, mä puttaan tosta eteenpäin, menee noloksi. Mihin se pomppasi? Jeesus. Johan oli tommonen ihme möykky, mihin toi pallo pomppasi, mutta tavallaan yhdellä putin sisään. Erittäin hyvä. Jatketaan. No niin, kännykän mukaan 130 metriä lipulle, niin otetaan rauta seiskalle ja lähdetään lähestyä. Vähän oikealle pomppas mun mielestä vesiesteeseen, mutta mennään katsomaan. Nyt bunkkerista. Mä katsoin, että meni paljon enemmän oikealle, mutta tos keskellä bunkkeriä. Aika jees. Ei lähdetään huitoon eka bunkkerilla heti uudestaan kanssa. Saa nähdä mitä tulee. No niin, hyvä, ettei oltu toisessa bunkkerissa, mutta koetetaan tästä 3 bunkkerilöintiä. Ai. Ihan hyvä. Oho. Nyt on väylät takana ja kyllä täytyy sanoa, että tarvii varmaan 5-6 mennä vähän harjoittelee. Hyi että. Jotenkin niin varovainen. Sitten siinä on kuitenkin niin jäättävästi loftia, että kun tolleen vaan varovasti suhaset, niin eihän se mihinkään se pallo lähde. Lähipeli petti tänään. Putteri oli suhteellisen tules, mutta pakko sanoa, että mä sekosin ihan laskuissa, että miten kävi. Selkeästi vähän jännittää tää eka ulkovideo. Mutta ei se mitään. Mä lisäilen postissa sitten, että miten kävi. Nyt tähän ruutuun. Nyt, että miten meidän kävi. No niin. Erittäin iso kiitos, jos katsoit jakson loppuun ja nähdään ensi kerralla. Kiitos vielä.